Morjesta, se on suurleuka täällä ja kuten otsikkokin kertoo aika nasevasti, sikaritestissä iso kuubalainen sikari. Ja se ei välttämättä hirveästi kerro, mutta tällä sikarilla, kuten varmaan kaikilla, on tarina. Tämä on oikea, aito sikari, tämä ei ole feikki, tässä ei ole vyötä, tämä ei ole minkään merkkinen. Tarina kertoo, no kuubalaiset sikarit, varsinkin Cohiba, on maailman väärennetyin. Ja niillä, jos millä on aina hauskat tarinat, ne on sedän kaiman kummin veljen vaimon tyttären käärimiä, tai ainakin hänen hyvän ystävänsä naapurin tutun käärimiä tai valmistamia. Tai tietysti aivan aitoja, mutta ne on saatu lahjaksi tai jotain muuta tällaista hienoa. Tässä on kuitenkin sikari, jonka tarina on suhteellisen yksinkertainen ja lyhyt sekä ytimekäs. Tämän on valmistanut yllättäen sikaritehtaassa sikareita käärivä henkilö. Ja kyseisessä tehtaassa kääritään muun muassa kohivoita. Tämä ei ole sikäli feikki, että tämä ei väitä olevansa mitään, mutta liekö sitten sattumaa vai ei, mutta mitattaessa mennä aivan täysin yksi yhteen Cohiban väärennetyimmän Esplendidosin kanssa. Toisin kuin yleensä feikit, jossa on myös vyö tehty vähän miten sattuu, ne sikarit on pahvisen olosia, kevyitä, karun näköisiä. Tämä on aivan järkyttävän siistiä työtä. Siis tää on todella hyvän näköinen nätti sikari, hieno öljymäinen kiilto, aivan täysin suoraan leikattu jalka ja feikit tuoksuu aika pahvisille. Tässä on erittäin roteva, todella voimakas aromi. Siis tää on ihan ehtaa kuubaa, sen tunnistaa kauas jo tästä tuoksusta. Niin ei mulla ole periaatteessa mitään syytä epäillä, että tää olisi mikään Cohiba feikki, koska tää ei ole Cohiba feikki. Tää on vain sikari, jonka on käärinyt henkilö, joka työskentelee tehtaassa, jossa kääritään Cohibaa. Ja tietysti jos siellä on muotit, pelit, vehkeet, mallit, kaikki valmiina, niin miksi keksee hatusta joku oma koko, jos vaikka on sitten halunnut tämmösen kääriä. Ja niillähän on siellä tiettävästi sellainen mahis olemassa, että ne voi käärää sitä omiin tarpeisiinsa haluamiaan sikareita. Niitä ei tietenkään saa myydä sitten millään brändillä. Tai en tiedä, onko niissä nyt sitten sen kummemman sääntöä, saako niitä myydä ollenkaan vai ei, mutta niitä on mahdollisuus käärijöiden sieltä sitten viedä itselleen ja eteenpäin. Ja kyseessä ei ole edes mikään hirveän edullisen hintatason sikari sikäläisittäin, että ihan useita eurojahan tällaisella on hintaa, mutta tietysti paini ihan eri sarjassa kuin aito Esplendidos, joka on tällä hetkellä näköjään Saksassa 3750. Ja periaatteessa, jos nyt oikein ajattelee se niin, että tämähän voi tavallaan olla aito Esplendidos, siis sikäli aito, jos noin ajattelee, että tämä on juuri sitä tavaraa ja juuri sellainen kuin ne on. Ainut on vaan, että tämä ei ole edennyt siihen vaiheeseen, missä tarkkaillaan laatua, laitetaan vyö, käärästään pakettiin, vaan tämä on siitä käärien pöydältä sitten lähtenyt omaan matkaan. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä voi siis olla ihan samanlainen kokemus kuin polttelis aidon Esplendidos nimellä myynyt sikarin. Mutta nyt ei takerrota enempää tuohon Cohiba-aiheeseen, vaan nimenomaan tähän yksilöön. Tosi mahtavan näköinen sikari, kuten tuli jo mainittua. Ja se, mikä näissä on, mikä erottaa tämän niin sanotusti halvemmista sikareista, vaikka tällaiselle nyt on vaikea hintaa lähteä sikäli kuitenkaan niin tarkasti määrittelemään, se on mitä kääriä sitten on halunnut pyytää. No, tästä yksilöstä voin sanoa, että on sillä nyt jo jokunen euro, kuten taisin mainita. Niin tää on tosi painava tai semmonen oikean kunnon sikarin tuntunen, täysin moitteettoman näköinen ja tuoksunen, niin nyt päästään sitten kokeilemaan, miten se palaa. Ja tämä rituaalihan alkaa leikkaamalla. Leikkausvaihe on monelle feikille aika kriittinen, koska ne tuppaa ole aika heikkolaatusta työtä. Vaikka kuinka varovasti yrittää porailla tai leikellä, niin ne murtuu. Tästä sen sijaan niin lähtee todella nätisti tämä lakki irti. Ja tosta, en tiedä tarkentumaan, mutta sitähän on kuin minkä tahansa ihan kunnon kuubalaisen sikarin leikkaa tai poraa, siis tosi nättiä työtä. Ei tule mitään mujua ulos, selkeää long filleriä. Kuubalaisen ison sikarin tyyliin, niin veto voisi periaatteessa olla löysempikin, mutta joihinkin kuubalaisiin verraten, niin tässä on yllättävän hyvä veto. Mutta kylmä aromi on aivan tautisen hyvä. Tästä ei ole muuten ihan hirveän kauan. Kaivetaan vielä se Cohiba esiin. Polttelin takuulla aidon Cohiban robuston ja se on sikäli tuoreessa muistissa. Tässä on aika paljon yhtäläisyyksiä siihen.
nahkea, todella makea lannan aromi. Nyt on muuten kovat odotukset. Pääasia, että se vetää ja maistuu kylmänä. Siitä voi päätellä, että se todennäköisesti maistuu myös lämpimänä. Voiko olla totta? Mulla loppu kaasu justiinsa. Tosi hieno tilanne. Nyt päästä sit sytyttää jollain. Siis, nyt on varauduttu hienosti. Aromi on äärimmäisen hienostunut ja hyvä. Heti alussa on todella semmoinen just syvästi kuubalaiseen maaperään työntyvä jonkunnäköinen pippurin aromi. Tosi vahva sikari. Erittäin roteva maku. Tämä on itse asiassa niin varmaan tässä kohtaa alussa niin vahvimpia kokemuksia, mitä kuubalaisesta sikarista löytyy. Tulee melkein mieleen joku Bolivar Partagas. Ehkä jopa jotain Hoyo de Monterrey-maisia vivahteita. Todella vahva maku. Todella hyvä maku. Samalla hienostunut, sopivan nahkea ja öljymäinen vivahde. Nyt ei auta muuta kuin poltella ja palaillaan tuossa puolivälissä, mutta lupaa erittäin hyvää. Todella hyvä alku. Ai että miten nätisti. Ilta-aurinko paistaa puiden juurille, lähes juurille. Sikari on puolivälissä, ehkä jopa vähän yli ja täytyy sanoa, että tämä on mykistävän hyvä. Mulla oli vähän ehkä korkeat odotukset, mutta sitten taas toisaalta oli vähän sellainen, että no, onkohan tämä kuitenkin semmoinen perusfeikki. Mutta se jo hyvä kylmä tuoksu. Se on vihjettä siinä, että tämä voisi olla aika jees. Ja tämä on jees. En tiedä. Tämän yhden perusteelle melkein voisi sanoa, että tämä on yksi parhaimpia sikareita ikinä. Mutta siis tämä on hyvä. Tämä on ihan hiton hyvä. Välillä tuntuu sille, että ei oikein keksi sanoja, millä tätä voisi kuvailla. Mutta sanotaan näin, että tässä ei ole mitään huonoa. Sen sijaan tämä tarjoaa ihan hemmetin hyvää makua. Todella roteva kuubalainen lähtökohta. Sitten on höystetty erilaisilla pippureilla. Ja se mikä tässä on parasta, niin maku vaihtelee lähes koko aika. Ei nyt ihan ilotulituksen omaisesti erilaisia efektejä. Mutta siellä on tanakkaa pippuria. Välillä on vähän lepposampaa meininkiä. Voisiko sanoa, että ollaan jossain merenrannalla. Aivan peilityyni meri. Se on tietysti aika harvinaista. Aina on aaltoja, mutta kuvitellaan sellainen tilanne, että aivan peilityyntä. Sitten yhtäkkiä tulee taas kunnon tyrskyjä ja taas tyyntyy. Siinä on paljon kaikenlaista. Ja nyt se on ruvennut palaamaan lähestulkoon suoraan. Ja voin sanoa, että tällä hetkellä mennään pisteessä jo päälle 9. Mutta katsotaan, mitä loppu tuo tullessaan. Se voi olla yllätys, tai sitten ei, mutta todella hyvältä vaikuttaa. Perusmaku on kuitenkin semmoinen hyvin tanakka, suoraselkäinen pippuri, joka tosiaan silloin tällöin antaa vähän periksi, mutta tulee onneksi takaisin kuitenkin. Vähän jotain poltettua viljaa, jopa jotain olutmaisia piirteitä välillä ja sitten taas sellainen oikein syvä maanläheisyys sammalla. Se on kiva pölli. Kuten ehkä voidaan havaita tästä taustasta, niin pimeys on laskeutunut. Se alkaa muuten syksy lähestymään kuitenkin heinäkuun jo 20. päivässä tänään, koska vuorokausi juuri vaihtui ja on se piru viekö hyvä pölli. Nyt olisi ihan kiva toisaalta tietää tämän ihan täysin tarkka faktoidinen tarina, mistä tupakasta ja miksi tämä kyseinen sikari on kääritty. Kuten jo videon alussa nähtiin, niin tämä on ihan hemmetin hienon näköinen, todella siistiä työtä. 4 tuntia meni jonkun matkaa tämän kanssa. Tosin tietysti aika rauhallisesti poltellen, mausta nautiskellen ja kyllähän tässä sitä maku on löytynyt. Olen sanonut monasti, että mun suosikki sikarikoko on Robusto, se on totta. Mutta tämäkin niin reilusti pidempänä versiona uppoaa ja osuu todella
hienosta. Tietysti se vaatii pidemmän illanvieto, ja nythän mulla on aikaa tässä ollut poltella. Ja tää on tarjonnut ihan koko varren mitalta aivan törkeen hyvää kuubalaista sikaria. Jos kysytään nimeä paras sikari, tai nimeä paras kuubalainen sikari, mun on helppo sanoa, että se on Parttakasin Lusitania, koska se on aivan älyttömän hyvä pölli. Paras varmaan, mitä on poltellut, koska se on Parttakas-merkkinen Lusitania-mallinen. En tiedä, menisikö tämä jopa ohi siitä, mutta vaikea sanoa sikäli, kun ei tällä ole mitään nimeä eikä mallia, mutta kyllä pisteet tulee tosi hyvät. Huonoja puolia tästä pöllistä ei löytynyt yhtään. Ja loppusuorallakin tämä on palannut aivan viivasuorasti. Ei mitään vinoilua, ei tervaongelmia, ei veto-ongelmia. 2 kertaa vai 3 kertaa tämä on sammunut koko aikana. Siinä on liittynyt eräänlaisia muitakin askareita, joten ei mikään ihme, että tämä on sammunut, kun on joutunut 10-15 minuuttia vartuskelemaan. Eli tämä ei ole ollut koko aika mitään ihan aktiivista polttelua. Ja pisimmillään tämä taisi olla lähemmäs vartin tuossa tuhkakupin reunalla odottamassa, että se syttyy jälleen. Ja sytytyksen jälkeen on maku ollut edelleen ihan yhtä hyvä kuin ennen sitä. Se on jossain määrin jopa harvinaista herkkua, että näin on. Jotkut sikarit menee ihan suhteellisen lyhyenkin huilaamisen jälkeen vähän kitkeräksi. Tässä ei ole tälläkään hetkellä sellaista ongelmaa. Ja koska jotkut on lopussa myös varsin kitkeriä. Tietysti tämä on aika vahva pölli, kuten mainittu. Tässä on kyllä se nikotiini potkii, siellä löytyy sitä. Minä en ole ihan hirveästi ottanut alkoholia, tässä on nytkin vettä menossa, joka ei sovi kovin hyvin näin vahvan pöllin kanssa, mutta se toisaalta tuo sen tunteen, kun ei ole niin sanotusti päissään, niin se tuo sen tunteen, mikä tulee siitä nikotiinista, niin aika hyvin esille. Ja täytyy sanoa, että tämä on kyllä helkkarin vahva ja hyvä pölli. Ei ehkä ihan se aloittelijoiden pölli, mutta tästä on vaikea sanoa, mistä näitä saa. Jos joku nyt katsoo tämän videon, että hei, tollainen sikari pitää saada, niin en minä osaa sanoa, mistä näitä saa. Tämä on se jonkun mystisen kääriän valmistama. Tätä sellainen mielikuvituksellinen tilanne, joka varmasti voi ollakin totta, että siellä on joku kaveri, joka on Kohipan tehtaalla töissä, käärii siellä vaikka Robustoa ja Esplendidoa. Ja sitten pienen palkan päälle niin käärii itselleen näitä sikareita, ei myy niitä millään nimellä, vaan käärii vain näitä omaksi ilokseen tai pienen bisneksen toivossa. Ja myy niitä sitten jollekin eteenpäin, jota kautta ne on jostakin syystä kulkeutunut tänne meille Pohjolaan pieneen Suomen maahan. Ja mulla on nyt ollut tämmönen hieno tilaisuus saada tällainen sikari käsiin. Niin tää on hyvä osoitus siitä, että jos ei osta feikkejä, vaan ostaa vaan oikean kuubalaisen sikarin, joka on jonkun kääriän käärimä, niin voi saada ihan sikaivan pölliä. Tää on just sellainen. Nyt menee aika ohuiksi savut. No, se oli siinä. Tosi vahva maku lopussa. Pippurit on kasaantunut oikeasti niin kuin kunnolla tuohon kielen kärille ja pientä kipristelyä on havaittavissa. Ihan ei täysin kymppiä päästä. Ja syy siihen on se, että loppusuoralla nimenomaan niin noin vahvat aromit on ollut jopa vähän liian voimakkaita. Ja se nikotiinimainen purasu olisi voinut olla vähän köykäisempi. Mutta on toiminut todella hyvin. Se on mahtavan näköinen, mahtavan arominen. Niin heitetään piruvieköön pisteeksi 9.70. Että näitä vaan nyt lisää jostain, kun saat, niin ei paremmasta väliä. Ja varsinkin tässä hintaluokassa, niin oikein loistava pölli. Tuli vähän turhan pitkä video, mutta niin se oli pitkä tuo sikarikin. Kiitos, että katsoit edes osan siitä ja nähdään taas ensi videolla. Morjesta!